kaikille katselijoille, jotka videota siellä katseleepi just nyt. Hei moi, tervehdys. Moi. Mä oon täällä Sami Koiviston kanssa, eli Samihan on YouTubettaja itsekin. Kyllä. Sä oot tehnyt videoblogia aika pitkään. Kyllä, 5 vuotta kohta. Huhhuh. Sami on tituleerattu YouTubessa kahvimestariksi niin kuin jollain tavalla. Aika useat puhuu aina kahvisamista. Mm. Ja tähän johtuu siitä, että sä käytit tosi paljon sun videoissa yhdessä vaiheessa sitä, että sä joit kahvia. Sulla on kahvikuppi mukana ja sä joit paljon kahvia. Joo, ja kyllä mä juon edelleenkin. Mulla on ollut sama juttu aina, mutta mulla siellä näkynyt video. Mä aina keitän kahvia ja sitten mä juon sitä videota tehdessä. Mutta se ei varsinaisesti ole hirveästi näkynyt videolla. Mm. Kuka on Suomen YouTuben oikea kahvimestari? Se selvii tänään. Tänään. Ootko valmis ensimmäiseen osioon? Kyllä, ehdottomasti. Ensimmäinen osio on nimeltään kahvin maistelu. Ui juma. Tosiaan kahvinmaisteluosuudessa meillä on täällä 3 kahvia Paulikilta, mitä me testataan. Ja ensimmäisenä täältä löytyy juhlamokka tosi tumma, vähän semmonen tummempi, paahtoaste on 4. Toisena meillä on tää ihan normaali juhlamokka, tällä paahtoaste on 1, eli tosi vaaleita kahvia. Viimeisenä täältä löytyy Luomu Reilukaupan juhlamokka Luomu, joka on ihan uusi setti ja uutta tullut vasta kauppoihin tänne. Kyllä. Miten sä veikkaat, miten sä erotat nämä kahvit toisistaan? Miten ois? Yksi juttu. Maku. Voisko? Joo, no maku on aika vahva. Mä uskon, että tää tuoksuu kaikista voimakkaammalta ja maistuu kaikista voimakkaammalta, mutta näitten kahden erottamiseen se voi olla hankalempi, koska tämähän on niinku paahtoasteltaan vissiin aika... Tää on paahtoasteelta kakkosta, kyllä. Joo, kyllä. Mut hei, lähtää testaamaan. Meillä on kahvikeittäjä tuo valmiina. Lähetään oppimaan. Tää No niin. Oho! Pojat. Mille tää tuoksuu? Mä en osaa oikein sanoa, kun musta tuntuu, että tää, on niinku, tää ei oo niin hirveen voimakas loppujen lopuksi kuitenkaan. No ei mitään, maistetaan ja vedetään mieleen. Nyt jos jotenkin tuntuu silleen, että osaankohan mä oikeesti. Maistankohan mä oikeesti ne erot. Niin. Ja on tää hyvän makusta. On siis. Ja itse asiassa tässä on nyt jännitetty se, että mä yleensä juon maidon ja kerman kaa. Mutta tästä voi juoda ihan hyvin tummaankin. Tää on muuten ihan semmonen. Mä sekoitan mun makunyttyrät täällä. Et vetää täällä, siis ton muovia. No mu... Mä ajattelin, että se olisi hauska vitsi, mutta sitten se levii tolleen. Mä sivun tässä vaiheessa seuraavaa kahvia pöytään. Mitä nää lasit on? Kaktus. Näkee jo pelkästään tää ero. Joo, ihan selkeä. Tää on kyllä semmonen niinku nopea potkaseva. Joo, mä oon aika varma tästä mun vastauksesta. Mäkin oon. Mä nyt jo vähän eunastelen tätä. Tästä tykkäsin enemmän niin kuin maidon kanssa. Siis pikkasen kermaa toi on ihan täydellistä. Sitten tulee viimeinen. Viimeinen kahvi. Perinteiset muumikupit. Tästä ei sit hirveesti vissiin maistella loppujen lopuksi. On kyllä tosi fressin tuoksoi. Hetkinen. Nyt mä en oo enää varma. Niinpä. Tätä mä pelkäsin, mut en mä nyt ajatellu. Mitä ihmettä? Ootas nyt vielä. Tää on hivenen pehmeämpi ja tää on pikkasen terävämpi. Näitten välille tulikin se kilpailu. Niin tuli! Mä luulen, että se olisi ollut nää kaksi, mutta se olikin nää. Mä oon miettinyt mun elämän valinnat tähän väliin. Siis mulla on ihan sama asia. Nyt mä oon ihan hämmentynyt. Mä en tiedä. Tiedätkö, mä oon ihan niinku... En mäkään tiedä, mutta kai tässä on pakko jotain alkaa kohta heittelee. Aloitetaan arviointi. Eli nyt meidän pitäisi päätellä, että mikä näistä on tosi tumma, mikä on luomu ja mikä on toi normaali perinteinen. Aloitetaan maistelujärjestyksessä. Eli ensimmäiseksi... Tämä lasi käteen. 1, 2, 3. Mä menen ton paahtoasteen mukaan torstossa. Et jotenkin se tuntuu kaikesta niin kuin kaikista kevyimmälle. Seuraavaksi vuorossa kaktuslasit, jotka pitäisi sitten sijoittaa. Selkeästi vähän tummempi. Tai vielä pitää maistaa. 1, 2, 3. Mä menen nyt tän kanssa. Sä meet tolle. Okei. Okay. Se voi olla, että se on tää maailman pienen mukikin, mikä nyt tällä hetkellä on, mutta siis... Tää voi tässä vaiheessa varmaan laittaa. Varmaan voi laittaa, niin tän voi laittaa tänne. Jotenkin musta tuntuu, että se oli kaikista tommosin niin kuin vahvin. Se oli vahvin, mutta sitten musta taas tuntui sille, että se ei välttämättä ollut tummin. Ja nyt sitten, saadaanko vastaus tästä? Onks tää oikein? Ei. Eikö? Ei. Siis tää on väärin! Kyllä. Okei, seuraava. Luomu. Samilla on nyt tämä, ja mulla on tää pikkukuppi. Meniks tähän oikein kummallakaan? Samilla meni oikein. Okei, eli Samille piste sieltä! Mä arvasin tuon. Ja sit tää viimeinen. Se oli sulta oikein. Eli siis mä sain yhden pisteen myöskin tästä. Mm. Siis tää, missä oli pisin maku, oli luomu. Aivan! Mikä tää oli tää muumimuki? Ihan sitä perus.
Eli muumimuki oli perus, oltas tämä oli... Tummaa. Tää oli tummaa. Ja tää oli luomu. Nyt kun me järkeiltiin tää niinku fiksusti, niin juttu meni näin, että Samille ei mennyt mikään oikein. Ei mennykään. Ja mulla meni toi tummapahto oikein, näin se oli. Onko samppa kahvisamppa? Ei taida olla. Miten sä erotat nää kahvit toisistaan? Miten ois? Maku. Toisko. Näin tässä kävi. Meikäläiselle tuli yksi piste. Pistetili on meikä osalta avattu ja Sami jää vielä nollille. Mutta ei hätää, nimittäin me siirrytään seuraavaan asiaan, joka on kahvivisailu. Nyt on seuraava osio aika, elikkä kahvivisa. Tällä hetkellä pistetilanne on 1-0, joten tässä on vielä erittäin hyvät mahdollisuudet Samillekin saada ehkä muutama piste. Kyllä. Jutun juju on siis siinä, että meillä on molemmilla kolme väittämää täällä, kaikenlaisia kahviväittämiä, ja nyt toisin pitää arvata, että onko ne totta vai tarua. Tässä on mun ensimmäinen väittämä. Tähän mennessä on tunnistettu peräti 60 erilaista kahvilajia tai lajiketta. Onko tää totta vai tarua? 60 on aika paljon. Mutta Kyllä mä sanoisin, että on totta. Tää on totta. No niin. Pisteen tästä. Nice. Yksi piste Samille tässä maassa. Sä oot tasoissa. No niin. Sit lähtee. No niin. Suoratin menetelmällä ja pannussa valmistetun kahvijuoman koostumukset eivät eroa toisistaan. Miksi ne eroais? Ei, tää on ihan totta. Kyllä ne eroaa. Eroaa vai millä tavalla? Pannussa valmistetaan kahvia ja sit jää enemmän rasvaa, niin se koostuu. Okei. En mä ois tiennyt. Aina oppii uutta. Tällä hetkellä tilanne 1-1. Seuraava kysymys. Kahvipavut kasvavat puussa. Ei oo totta. Tää ei oo totta. Tää kasvaa pensaissa. Sä oot liian hyvä tässä. Kyllä mä tiedän nää hommat. On olemassa eri viljelymenetelmiä. Joo. Ja yksi näistä on perinteinen varjokahviviljelmä, jossa viljellään vain kahvipensaiden uusia kääpiökasvillisia lajikkeita. Varjokahviviljelmä. Kyllähän tää nyt on totta. Tää kuulostaa silleen, että tää on liian... Ei. Tää ei oo totta vai mitä? Ei. Joo! Sen nimi on varjomonokulttuuri. Sami, come on! Mitä nää on nää sun väittämät? Eli mä en oo saanut yhtään pistettä, se on 2-1 tällä hetkellä. Mm-hmm. Okei, okay. Kahvin korvikkeena on aikoinaan käytetty muun muassa papuja, herneitä ja voikukkaa. Totta vai taru? Tää on totta. Se on totta! Miten sä tiesit tuon? Koska mä oon lukenut aiheesta. Sä oot lukenut aiheesta? Lukenut aiheesta. Papuja, herneitä ja voikukkaa on ihan normi juttu. Ihan teellinen lämpötila kahvipensaalle on yli 25 astetta. No ehkä just tästä syystä Suomessa ei niinkään kasvateta kahvia. Mä en tiedä, kasvatetaanko ollenkaan. Tää on totta. Se on 15-25. Sami, ulos täältä! Mulla on 0 pistettä. Sami sai, siis saat kaikki oikein. Kyllä. Tilanne on tällä hetkellä 1-3. Mutta vaikka sä johdatkin tällä hetkellä, niin homma ei ole vielä menetetty eikä peli ole vielä ohi. Nimittäin me mennään viimeiseen osioon, joka on kahvinkeiton MM-kilpailun nopeustesterikisa. Superhomma. Kyllä. Tässä on viimeisen osion vuoro, nimittäin nyt meillä alkaa kahvinkeiton nopeuskilpailut. Meillä on kaikki valmiina. Kahvinkeitin löytyy, siellä on suodatin pussit, vettä ja sitten vielä itse kahvi totta kai. Meidän tarkoitus olisi mahdollisimman nopeasti täyttää kahvinkeitin. Se kumpi on nopeampi, saa itselleen 5 pistettä. Eli mitä vaan voi vielä tapahtua. Koska mä oon tällä hetkellä häviöllä, niin mä otan tän ensimmäisen vuoron tässä. Tää on mulle itselleni tuttu kahvinkeiti, joten luulistan huonistuvan aika nopeasti. En osaa sanoa vielä, mutta ei mitään. Aloitetaan kilpailu. Sami ottaa aikaa ja katsotaan kumpi on nopeampi. Nyt. Suoritin possit sinne. Oi. Mitä mä teen? Ihan on sika hukasta hommakaan. Mistä mä otin tois pois? Ei, mitä mä teen? Ajatuksessa! Ja tosiaan me kerätään meidän kuvaajalle tässä nyt kahvia tällä hetkellä, niin se on se pointti. Hän saa tästä kahvin, mutta ei saa tätä aukikaan! Mene. Meikä edes pauhilla! Noin! Aika! 32-26. Siis mä en tiedä, mä kaadoin vettä tonne suoratin pussiin äsken. 32 sekuntia, mutta ei se oo huono. Ei 30 sekuntia kuitenkin kahvikeittoa. Kyllä mä tolla varmaan joku työpaikan saisin. Toi pitäis voittaa. Veikkaatko, et selvit? Sä vähän sähläsit tossa, niin siinä on ihan hyvä sauma, mutta saa nyt nähdä, miten mä sitten kuitenkin kaaran jotkut vedet jonnekin roskiksi tai jotain, mä tiedän. Siis, tääkin oli oikeesti yllättävän ongelmallinen heittää toi tonne. Nyt kaikki ratkee. Tiedetään, kumpi on oikeesti Suomen YouTuben kovin kahvimies. Nimittäin nyt on Samin vuoro lähteä koettamaan. Ootsä valmis? Joo. Let's go. 3, 2, 1. Aika! Okei, vesi lähtee sinne taidokkaasti heti ensimmäisten joukossa. Suodatin pussi lähti roskiin.
ja uusi suoratipussi lähtee tilalle. Pikkasen on nyt ongelmia tuossa suoratipussin venyttämisessä. Saatko se paikalleen? Ihan tarpeeksi hyvin. Nyt meneekö hän sinne suoratipussiin, kun se on vähän tulee huonosta auki. Eikä hän nyt mene. Yksi. Ja hän lähtee pöydälle kiekamaan. Kaksi. Se on siinä. Ja sieltä! Mä en osaa yhtään sanoa, miten toi meni. Haluatko tietää paljon aikaa? Tää meni erittäin tiukoille. Nyt puhutaan siis oikeesti. Nyt puhutaan siis sadasosista. Ai jaa, okei. Okay. Anna tulla vaan. Ketä? Sun aika oli 32 sekuntia. Ja 13 sadasosaa, sä oot voittanut! Yes! Mulla oli 32-26. Niin oli, joku tommonen. Joo, ja sulla 32-13. Tää oli oikeesti tiukka matsi. Joo. Koska siis tää jäi niin pienestä kiinni. Siis sä sait itelles 5 pistettä tästä, joka niin tarkoittaa sitä, että Sami on oikeesti itse te kahvi Sami. Kyllä. Ei, mutta hei, onneksi olkoon vielä. Yes, sä oot voittanut tän, sä voitat itsellesi kahvilusikan ja puoliksi käytetty kahvin ja lasin vettä. Ja GoPro. Ei, kiitos paljon sulle, että katsoit video. Jos tykkäsit siitä, jätä sille ehdottomasti tykkäystä. Kiitos Paulikille mahdollisuudesta yhteistyöhön. Tää oli mieletöntä. Tää on oikeesti tosi hauska. Tosi hauska. Käykää myös tsekkaamassa Sami Koiviston kanava. Siellä on hyviä videoita, kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa niitä. Niitä tulee sinne aina silloin tällöin, on aina pelkkää laatu. Sinä ja minä nähdään kumminkin tulevissa videoissa. Se on moro ihmisöön! Trivia kysymys. Mikä on sukaton ja tuoksuu kahvilta? No sehän on tietysti Sami Koivisto. Yes. Kyllä.